No Jani, moro. No moi. Moi, Hei. mitä helvet, mistä vitusta soitat? Hei, arvaa miten kävi. No, Meikä heitti makkelit tuolla pihalla. Mä oon Lauttasaaren terveyskeskuksessa, mulla on jalka ihan paskana. ei tässä Mitä oikeesti nä- ole tosissaan. Hei, kuuntelepa nyt. Tässä on muutenkin vitutus päällä. Mulla on jalka oikean nilikka ihan mätänä. Älä vaan vehtele. Mä Reijan kanssa just sitä juttelin. Joo, nonni, joo. Ei mikä. Niin. Mitä sä naurat? Mistä sä soitat? Täältä Lauttasaaresta. Lauttasaaresta. Niin. Ai kotota. En. Kun tästä terkkarilta. Ai sä oot terkkarilla vai? Niin. Hei, nyt oikeesti, nyt on semmonen homma, että Reija varmaan soittaa sulle kohta. Ja mä oon, Siis oot sä oikeesti oon, tosissaan? oon. Reija soittaa sulle kohta ja yritetään katsoa tätä sunnuntaita, koska tähän menee nyt ihan niinku käteen tää touhu. Siis valehtele, siis oot sä oikeesti En. Niin, yritetään saada sulle Jussia, koska sitä mä suosittelin nyt, että sanoin Reijalle, että Väänäsen Jussi sulle ehdottomasti. Ja Siis oot sä ihan oikeesti nyt tosissaan? On. Siis oot sä oikeesti nyt tosissaan? No hei, olen. Enkä mä nyt sulle soittaa tämmöstä. Mistä numerosta sä soitat? Ethän sä soita omasta numerosta. En soitakaan. Tästä mulla on autossa puhelin. Mä soitan sulle takaisin. Onks sulla oma puhelin siinä vieressä? Ei oo, kun se on autossa. No niin, eiköhän tää Joo. mene ihan reisille tää homma. Mitä sä voit haistaa ton vappuun? Ei. Mä oikeesti äsken kun Jani sanoi, mä oikeesti mun vastassa. Mä tulin kattoo sen takia tänne studioon, että tuotte jätkät siellä, mut te puhuitte ihan eri juttuja. No niin.